Sinä ja Ossi olette käsittänyt väärin. Mä en todellakaan ole mustasukkainen Ossista. Onko mä käsittänyt senkin väärin, että sinä ja Ossi olitte sängyssä samaan aikaan, kun me oltiin yhdessä? Ja vielä pesäpallo mailalla. Mä olin tosi huonossa kunnossa silloin. Sä jätit mut yksin. Mitäs toi tarkoitti? Ja sä lähdet. Pidetään Ossin komeita lihaksia. Se taitaa olla oikein peto välyjen välissä. Vähän toista luokkaa kuin... Laitela. Lopeta. Mä olin Riikki, Rikun ja Annikan takia. Minkä ihmeen takia? Sillä välin, kun sä olit jossain pelaamassa mun rahoja. Lata nyt lydy! No en! Lata nyt lydy! No niin! Tappomerkki. Kun sä halusit ihan tahalla mua. Tää meni jotenkin ihan väärinpäin. Pitikö sun ruveta muistuttamaan mua siitä? Pesäpallo mailalla. Muahan tässä on petetty ja loukattu. Mulla vaan jotenkin päässä naksatti. Mä en oo saanut lyödä sua. Anna, mä katon sitä. Voit sä antaa mulle anteeksi? Voitko? Tää ei tuu toistamaan. Mä lupaan sen. Mene pois mun kodista. Helvetti. Näihin sitten puumerkit. Minkä ihmeen takia? Toinen paperi on meidän provisio, jonka voittaja sitten maksaa. Helvetti. Onko kaikki selvää? Sä voit vielä perua. No en! Saisinko kynän? Kiitos. Katsotaan kortti. No niin! Mitä helvetti? Enhän mä nyt tosissani.